Jätkä! Niin, isä! Lähdetäänkö huipuistoon? Joo. Vittu mä en lähdetä mihinkään! Siivoa huonees! Ja vie tuo homo pois täältä. Jätkä! Lähdetäänkö antaa haukoja? Ei, mut kun äiti... Äiti ei sanonut mitään! Mut kun äiti sanoi... Äiti se on lutka! Ja vie tuo juoppu pois täältä. Jätkä! Niin? Iskalla oli vähän naskas päivä. Meneekö tekee mulle kahvia? En mä nyt voi, kun Android on just takana Sapiternia ja mun on pakko puolustaa, kun mä oon tässä Blood Angelissa, niin pakko kun mulla laitsee. Mitä? Tuleeko sitä kahvia? Ja vie toi vätys pois täältä! Jätkä! Niin? Lähdetään kalaa. Ei nyt kerkeä, kun mä oon just takamassa uutta lightsaberia. Mitä? Eikö sä halua viettää aikaa mun kanssa? Se on mielipuoli! Äitis on! Vie toi lähdys pois täältä! Jätkä! Vie roska! Isä, sä oot pompotellut mua liian kauan. Mä ostin rune.comista tämmösen lightsaberin 500 €. Voisin vallan kerran sun pääs on seinässä. Haista nyt, paska jätkä! Tää on velmiakka! Onko? Ja toi lähdys pois täältä! Jätkä! Niin? Lähdetään kioskille. En mä tykkää niiden makkarasta. Eikö sä tykkää makkarasta? Mitä? Noniin! Ja vie toi vitun teletappi pois täältä. Okei, isä. Jätkä! Lähdetään elokuviin. Isä joo! Vittu sä et lähde mihinkään, se ei ole tuo kämpä! Mä lähden elokuviin! Ja vie toi vitun mulkku pois täältä. Jätkä! Onko sä tehnyt läksyt? Ei mä vielä kun mä pelaan tässä. Tää pelaa nyt! Kato! Kato! Nyt ei pelaa enää kukaan! Okei. Ja vie toi vitun ääliö pois täältä! Jätkä! Hei nyt turpa kiinni! Mä vaadittiin laseja! Turpa kiinni homo! Ai lisää kaljaa! Selvä. Ai. Jätkä! Mikä piippaus se on? Jätkä!